Nyt on sitten tämä liisterin valmistuksen vuoro, ja tähän me tarvitaan pari kattilaa, vettä, vehnäjauhoja, ja sitten on hyvä olla joku vispilä. Ja tämä resepti on semmoinen karkeasti, että 9 osaa nestettä ja 1 osa vehnäjauhoja. Suunnilleen tuommoinen 1/10 kokonaismäärän nestemäärästä niin siirretään sitten pienempään kattilaan, ja siinä kylmän veteen joukkoon sekoitetaan sitten se jauho-osuus tästä koko setistä. Ja tätä sitten, kun tämä sekoitetaan vispilällä, niin aletaan pikkuhiljaa lisäämään tuohon isompaan kattilaan, kun se tuosta saadaan kiehumaan, pistetään levy päälle. Ja pikkuhiljaa sitten hämmennetään, kun lisätään tämä kylmä jauho tahna tai seos sitten tuohon. Mutta katsotaan tästä, mitä tästä tulee. Ja mä heitin tänne nyt sitten tähän kylmään nestemääräjoukkoon tämän jauhot, ja tässä nyt sitten sekoittelen tästä semmoisen bellin. Pikkuhiljaa odotellaan, että tuo alkaa tuo isompi kattila tuosta nestemäärä lämpeämään, että se on mikään hätä päällä. Hiukan ehkä semmoisen niin kuin selkokielisempi selitys tuohon ainemäärien suhteisiin ja reseptiin on semmoinen, että jos tehdään 10 litran satsi liisteriä, niin siitä 10 litrasta 9 litraa on vettä ja sitten 1 litra jauhoja ja 9 litraa vettä, kun on tuossa isossa kattilasta, niin siitä voidaan siirtää 1 litra tähän pienempään sitten, tai oikeastaan se voi sen yhden litran laittaa suoraan pienempään kattilaan, eli 1 litra olisi tässä, tuolla olisi 8 litraa, ja sitten olisi litra vehnäjauhoja, mutta mulla on tässä nyt pienempi erä itsellä, en tee semmoista niin isoa satsia. Tämä on siitä mukava tämä vehnäjauhon liisteri, että tämä on täysin niin kuin luonnollinen, että tässä ei ole mitään ylimääräisiä muovisidesaineita, ja paperitapetin kanssa tämä toimii ihan täysin, ettei ole mitään ongelmaa. Et oikeastaan sitten, jos on jotain muita tapettia käytössä, niin ei välttämättä kannata, eikä oikeastaan tarvettakaan tämmöiselle, että jos halutaan perinteisesti tehdä paperitapetointia hirsirakennuksessa vaikka tapetoidaan, niin voidaan hyvin tehdä tämmöinen vehnäjauholiisteri. No niin, tuossa alkaa tämä iso nestemäärä kiehumaan, niin voidaan pienentää levyä hiukan matalammalle lämmölle ja sitten aletaan oikeastaan tasaisesti kippaamaan tätä kylmää velliä tänne joukkoon. Ja sitten tämän jälkeen tuommoinen 10 minuuttia keitellään tätä ja ei päästetä sen kiehumaan ylittä missään tapauksessa, eikä ei myöskään poltata sitä. Sitä voitaisiin oikeastaan vielä pienentää hiukan vielä levyä ja sitten aletaan vaan hämmentelemään tässä. Sitten vaan keitellään rauhassa. Pikkuhiljaa se tästä alkaa muuttumaan tasaisemmaksi. Alkuun siihen tuli mulla vähän tämmösiä isoja paakkuja, kökkeröitä, mutta nyt alkaa olemaan aika tämmöstä smoothin näköistä jo. Vielä jokunen minuutti taitaa olla jäljellä, pistin tuohon puhelimeen 10 minuutin ajastuksen päälle, niin odotellaan, että se tulee täyteen ja oikeastaan sitten sen jälkeen, kun se 10 minsaa tulee täyteen tätä keittelyä tässä, niin voidaan sitten siirtää tämä kattila ulos jäähtymään hetkeksi aikaa. Sekoitellaan nyt rauhassa vielä tässä, kun aikaa on. Hiukan siellä noita kökkäreitä näköjään vielä on siellä täällä. Kylmä jauhoveli kannattaa siirtää sillä pienissä erissä ja rauhallisesti varmaankin, että tässä tuli nyt vähän ehkä hätiköityä itsellä, mutta ihan
hyvältä tämä lopputulos nyt kumminkin näyttää siitä huolimatta. No niin, tuossa ajastin sitten piippas, että oltaisiin 10 minsaa keitelty. Tämä on tämmöistä aika hyvän näköistä. Ei ehkä nyt ihan täydellinen satsi, mutta jos tästä tehtäisiin nyt tuo pohjustusliisteri sitten noita huokosia puukuitulevyjä varten. Eli sivellään siihen tätä pohjaa varten ja katsotaan sitten, jos tekisi uuden satsin sitten tapetointia varten. Tämän takia tämä kannattaa musta tehdä pienissä erissä. Jos tulee joku kokkamo siinä, niin ei mene sitten ihan hirveä erä hukkaan, ettei ole turhaan keitellyt. Mutta joo, viedään tämä jäähtymään sitten tästä. Tästä muuten näkee nyt hyvin, että kuinka suuri tämäkin tila loppupeleissä on, kun tämä 3-metrinen tapettipöytäkin muuttuu tuommoiseksi ihan pikkuseksi. Jos se nyt olisi käännettynä toisinpäin, niin sitähän siinä ei hirveästi olisi päissä tyhjää, mutta näin päin se mahtuu kyllä oikein mukavasti ja jää vielä tilaa sitten touhutakin ympärille. Ja ensimmäinen seinäosuus on urakoitu. Se on melko kukkaisa, pakko myöntää itsekin. Mutta tämän lattian kanssa ja sitten tuon katoin. Tai siis tähän kun nyt kokonaisuuteen vielä laittaa tummat nuo ikkunanpiililistat ja ainakin tuo jalkalistan. Joku semmoinen tumma mahonki tai joku vastaava, niin mä luulen, että tulee aika hyvän näköinen sitten kyllä. Ja ehkä semmoinen valkoisempi varjolista sitten tuonne katon rajaan. Mutta tosiaan, jos ikkunan pielissäkin on semmoiset oikein tummat koristelaudat, niin se voisi tehdä tästä kyllä aika ilmeikkää kokonaisuuden. Tässä nämä tapetit talkoiltiin nyt sen verran kovalla tohinalla, että siinä jäi kuvaukset vallan tekemättä, kun oli pieni tila ja paljon liikettä, niin ei ollut oikein järkevää tapaa videokuvata ilman sitten erillistä kuvaajaa. Tämä ensimmäinen oma liisterierä sen verran epäonnistui, että siitä tuli kovin karkeeta, niin tehtiin sillä vaan pohjustus ja sitten tehtiin uusi erä, mistä tuli semmoista paljon tasaisempaa, niin sillä me sitten tapetoitiin nämä paperit. Mutta siinä kohtaa, kun liisterimassa on jäähtynyt, niin sen pitäisi näyttää ihan semmoiselta normaalilta liisteriltä. Eli vähän semmoista paksuhkoa massaa, mutta jos se on semmoista juoksevaa nestettä, niin silloin se on epäonnistunut. Näitä huokosia puukuitulevia, kun tapetoin, niin niissä kannattaa tuohon saumojen kohdalla laittaa tuommoinen saumanauha, mikä pää nyt tuossa näkyy. Syy on se, että tuo elää hiukan tuo levyjen sauma, ja kun siihen vedellä kiinnittää tuommoisen paperikaistaleen ja sen jälkeen liisteröi päälle, niin se kaista ei tartu siihen levyyn, vaan se pääsee liikkumaan siinä se levy tämän kaistaleen alla, joten tapetti ei repee. Ja jos siihen saumaan ei laita sellaista, niin käy näin. Eli tuossa on nyt tuommoinen yksi levysauma. Sinne kaista tuli laitettua kyllä, mutta se on ilmeisesti tipahtanut tai liikahtanut siinä liisteröidessä, jolloin lopputulos on sitten tämä, että kyllähän tämä nyt siis kieltämättä harmittaa erittäin paljon, mutta ei sille mahda mitään, se on elämää ja kyllä siihen sitten tottuu, että mitä kauempaa katsoo, niin se huonommin sieltä näkyy, mutta itseään se kyllä nyt häirittää, kun näin kävi, mutta juu, ei anneta sen nyt haitata, ehkä siihen voisi tapetin kaistaleen koittaa päälle liimata, mutta ei sitäkään kyllä pitkässä juoksussa hyötyä ole, kun se siinä pääsee elämään, että siinä tarvitsisi surkeasti olla se kaistale tuossa alla. No kaikki muut, tuolla näkyy paperi kaistaleen pää ja tuolla, että muut saumat kyllä ihan kunnossa, kun ne pääsee elämään, mutta tämä kävi näin. Aina ei voi voittaa, eikä edes joka kerta. Tässä nyt vielä näytän, niin tämmöistä ihan paperikaistaleen rullaa tuli käytettyä ja tämän kun kasteli lautasen päällä pienessä vesimäärässä, niin sen sai sillä lailla tarttumaan tuohon pohjaan siksi aikaa, että liisteröi tapettivuoran, mutta se ei kauaa siinä pysy, että se tarvii aina sitten kaistalle kerrallaan laittaa. Muuten käy niin kuin
tuossa meikäläisen tuolle yhdelle saumalle kävi, mutta juu, virheistä oppii. Täällä on nyt sitten myös tämä uusi kruunukytkin paikoillaan ja alhaalla on kaksipaikkainen tuommoinen pistorasi. Nämä on nyt sitä Renovan mallistuu jo. Mallistuu ja uppomallit. Oikein tyytyväinen kyllä tähän ulkonäköön ja näin. Sitten on näitä pintarasioita. Tässä on tämä Renovan musta kaksipaikkainen pinta-asennusrasia. Ja johdot on sitten noilla tuommoisilla nipistettävillä kiinnikkeillä, että aika suoraan se tuli siihen saatua, että tää on nyt sitä ihan MMJ-johtoa, että sitä notkeeta, niin sähkäri antoi hyvän vinkin siihen, että kuinka noita MMJ-tä saa kiristettyä, niin se tuli ihan suhteellisen nätti lopputulos kuitenkin omasta mielestäni. Täytyy katsoa sitten, jos joskus vaihtaa vähän semmoista kauniimpaa kangaspunottua sitä semmoista, mutta siinä on, niissä on myös vähän kalliimmat hinnat, mutta mennään tällä nyt toistaiseksi. Kaiken kaikkiaan tässä nyt ollaan tosi tyytyväisiä kyllä tähän valittuun tapettikuusiin, että tämä toimii tosi kivasti ja tuon kattohärin kanssa myös ihan täydellinen, että tuonne tulee sitten tuommoiset ikkunan puitteen väriset, tuo on tuommoinen vähän niin kuin maalarivalkoinen, mutta vielä vähän harmahtavampi, niin värisävy, niin se tulee tuohon varjolistaan, ja sitten tänne tulee noita ikkunan pielilistat ja jalkalistat semmoisella jollain tummanruskeella, taisin sitten mainitakin jossain jo aiemmin, mutta tummanruskee varmaan toimii aika hyvin, että vähän semmoista jotain mahonkin meininkiä siinä haetaan sitten, mutta todennäköisesti korostuu vielä kivasti sit siinä kohtaa, kun saa ne listatukset. Se, että kuinka monta vuotta siinä nyt menee, että saa listatukset, niin se jää nähtäväksi. Mutta aikalai jo puolivoittoa on kyllä tämä nyt sitten. Tuossa alkaa silmä jo tottumaan tähänkin seinään, että onhan se nyt rivo kuin mikä. Mutta ei se oikeastaan siis, silmä on niin tottunut, että ei sille nyt tällä hetkellä jaksa vielä. Ja katsotaan ehkä kesäaikaa sitten, että siihen tapiseeraa sitten niitä vanhoja sanomalehtiä tai jotakin vastaavaa. Katsotaan. Näin se tämäkin murju tästä pikkuhiljaa muuttuu asutummaksi ja siistimän näköiseksi. Että hyvässä vaiheessa ollaan ja tässä nyt kun uusi vuosi on startannut, niin katsotaan, että mitä kaikkea sitten saadaan sen aikana aikaiseksi. Mutta kiitoksia oikein paljon, kun viihdytte taas videon parissa ja palataan sitten taas seuraavien videoiden äärellä.